Morjesta. Tämä on taas tätä sarjaa, että muistatteko ennen vanhaa. Tää tuoli, mihin tässä nojaan, niin näitä oli varmaan jokaisella vanhemmalla ikäluokalla. Silloin ainakin omilla isovanhemmilla oli kaikilla äiti ja isän puolelta näitä TV-tuoleja. Niin mulla olisi tässä nyt tämmönen projektina. Siitä on mennyt, ostin sen ehjänä, mutta sitten muutaman kerran istuin, niin täällä on sellainen jousimekanismi, niin siitä meni pultti poikki ja ei muuta kuin äijä selälleen. Niin tämä olisi nyt tarkoitus ehjätä tällä kertaa. Ja no vaimo oli nyt sitten tietysti sitä mieltä, että tällaista kauhistusta nyt ei mihinkään laiteta, mutta kyllä mä nyt jonkin tilan tälle keksin, missä mä pääsen tästä nauttimaan, koska ootte varmaan samaa mieltä, että näähän on TV-tuolesta varmaan kaikkein miellyttävimpiä. Pyörii ja keinuu, niin sanotaan, että istumakokemukselta, niin en tiedä saako enää nykypäivänä yhtä hyviä tuoleja edes rahalla ostettua. Ja tässä on jotenkin ikä näkyy ja pehmusteet on suunnilleen kunnossa ja ehjät, että väri on tällainen, kamera varmaan vähän vääristää, mutta tällainen, olisiko tää nyt rusehtavan punainen, tällainen just näitä, olisiko nämä varmaan 60-luvulla ehkä ostettu nämä tän ikäluokan tuolit, niin ruvetaanpa etsimään siihen sopivaa tarviketta, niin laitetaan tuoli kuntoon, niin mä saan sen johonkin vaikka työhuoneeseen tai huvimajaa tai hittoon laita vaikka keittiöön, jos siltä tuntuu, niin ei mitään, lähdetään katsomaan miten tää korjataan. Tuossa näkyy nuo mekanismin osat, eli jos katsotaan siitä, mikä siitä meni rikki, niin tuolla on tollanen mutteri tuolla pohjalla. Tässä meni sellainen pultti. Se meni ihan tuolta, itse asiassa oli näin päin. Ihan tuolta juuresta meni tuo pultti poikki, se katkes vaan. Metalliväsy nyt tosta vähän näkee, millainen se on tuo pultin pää. Katkes ja se koko mekanismi laukesi siitä, niin siinä on tollanen aika stydijousi, se tulee tonne väliin ja sitten tulee tuommoista prikkaa ja sitten täällä päässä on tällainen ruuvi, millä sit säädetään sen keinumekanismin voimakkuutta, eli miten tavallaan paljon se keinuu se mekanismi. Pyörimiseen sille ei ole vaikutusta, että se pyöriminen on oikeastaan sellainen vakio, että siihen ei pysty vaikuttamaan tässä mallissa juurikaan, mutta tuo keinumisen voimakkuus on tällä säädettävistä. Jos on oikein painava henkilö, niin sitten vaan kiristettävä tiukemmalle, niin se ei sitten keinu ihan liikaa tonne taakse. Eli tarvittaisiin tollanen. Tää on 10 millinen. Noin pitkää pulttia mulla nyt ei oo. Kierretankoa voisi löytyä. Mä en tiedä mikä tällaisen kovuusluokka on. 8.8 kierretankoa mulla on, mutta onko se liian pehmosta sitten? Vois melkein olla, että lähdetään koittaa sille, että joku 10.9 tai 12.9 olisi varmaan optimaalinen, mutta tehdään nyt sillä mitä on. Katsotaan, jos se 8.8 kestäisi, niin jos ei kestä, niin sitten on äijä taas selällä. No, tietää varoa ainakin alkuun, että miten se lähtee toimimaan. Kaivetaanpa vähän romuhyllyä. Tossa on ainakin jotain kierretankoja ja tuolla nurkassa on lisää ja romulaatikossa. Niin eiköhän me tollanen 20 sentin pätkä sieltä löydetään. Mäpä kaivan niin jatketaan siitä. Parin minuutin etsimisen jälkeen löytyy romukasasta tuolta sopivaa kierretankoa pätkä, niin tosta lähdetään tekemään tästä tuolta päästä. Pituushan me saadaan siitä, otetaan tosta vanhasta ja sitten se mutterin verran, kun se oli sieltä poikki, niin laitetaan tollanen, se nyt ei varmaan niin kauhean tarkka, mutta laitetaan tollanen, mitähän se olisi, varmaan 6-8 milliä, niin tosta kohtaa poikki tuo. Se on varmaan sopiva sitten. Suojalasit nimimerkillä. Aika monta kertaa päivystyksessä käynyt silmien takia. Paras oli sellainen
rälläkässä on niitä kuppiharjoja. No itse asiassa tossa taitaa olla se sama. Tästä lähti tollanen vaijerin pätkä, tollanen parisenttinen, niin se upposi tonne toiseen silmään tohon valkoiseen osaan, just sen väriosan viereen. Ihmettelin vaan kun napsahti kerran, että mikä perhana roska taas tuli silmään. Mutta se rupesi hiertämään sen verran ja verestämään, niin ei muuta kuin rouvankaan päivystykseen, että lääkäri rapsuttaa sen irti sen palaneen. Se on metallipala, kun se on kuuma kuin rälläkö, että sehän sulaa siihen silmään saman tien kiinni. Yleensä se lähtee, kun skalpellilla vähän rapsuttaa silmään, mutta nyt se ei oikein lähtenyt. Se lääkäri rapsutti ja ei lähde, niin sitten se koitti, että otetaan pinsetit. Niin se pinsetti, se veti semmoisen parin senttisen piikin tuot silmästä, eli lääkärilläkin silmät vähän pyörähti. Ei mitään, niistä on otettu opiksi, niin nyt ruvetaan käyttää suojalaseja. Joo, pistetään tuo poikki. Ja totta kai huurussa on lasit, kun on kylmätalli, voi helvettiin. Noin. Se on aika hyvä. Sitten pyöritellään vaan vanhasta nuo mutterit irti. No ne on tietysti aika tiukassa sitten. Onko 17 millinen? No. Se on kun tarpeeksi paljon autoja kaikkea tekee, harrastaa ja remppaa, niin aina tietää noi pulttikoot ihan suoraan, mutta nyt näyttää vähän aikaa tullut tehtyä, niin se aina pikkasen hakuisessa, että mikä kokoinen avain oli mihinkin. Kyllä ne sieltä aina muistuu mieleen. Kierrettä nyt ei kauheasti vitti murjaa. Se tuo? Tää on aina kun rälläkällä katkaisee kierretankoon, niin ei kauhean helposti lähde toi mutteri oikeille jengoille. Se lähtee helpommin väärille jengoille. Sen takia on aina hyvä kun kierretankoon katkaisee, niin olla mutteri siinä kierretangossa, että se voi pyörittää sitten auki, niin se tekee tavallaan ne jengat sinne päähän sitten. Mutta nythän tuo lähti ihan kohtuu hyvin. Noin. Sitten mä siirrän kameraan, niin jatketaan sitten. Sitten koitetaan laittaa takaisin päin. Se on nyt ollut muutaman vuoden tää tuoli mulla tuolla vintillä purettuna, niin muistas, että mitenhän tää nyt mahtoo olla. Tuo menee. Jousella ei ole väliä kummin päin se menee. Pistetään noin. Noin. Tonne väliin pitäisi saada tollanen pehmuste kummihan päin. Tää on ollut varmaan joustavasti. Sitten tämä tonne väliin vielä, milläs me se sinne saa. Se on varmaan aika jäykkä. Noin. Sitten se pitäisi saada tuonne vielä tuo mutterin pää kiinni. Siinäpä onkin oma hommansa sitten. Tehdäänpä sellainen, että tää on video poikki siksi aikaa, niin mä saan sen tohon kierteelle. Jatketaan siitä sitten. No niin, nyt se olisi vähän siellä jenkoilla, niin päästään
jatkamaan. Hankala vaan pyörittää, kun ei sinne avain mahu oikein mitenkään väliin, että saa vähän kerrassa. Nopeutetaan tätä sen verran, niin pyöritellään. Se olisi pohjassa, niin vähän löysää. On tuonne lukitusmutteri tonne, niin se ei pyöri itekseen auki. Se pitää kiristää. On muuten aika jäykkä tää pyöriminen. Tää varmaan vaseliinia jotenkin laittaa johonkin väliin. Saatais vähän herkemmin sitä pyöriä. Se oli muistaakseni silloin kun mä sen ostinkin, niin se oli tosi jäykkä. Kyllä sitä se 100 kilosalla tietysti pyörii, mutta lapset ei sitä saa kyllä pyöriä. Noin. Olisikohan toi ollut tossa. Tossa noin. Sitten toi säätöpultti vielä kiinni. No niin. Sen näkee, kun sitä rupeaa kiristää, niin tuo jousi rupeaa painumaan kasaan. Niin se tulee sitten jäykemmäksi tuo keinumekanismi. Pistetään nyt vähän esijännitystä sinne. Ei ole heti selällä, kun istuu kyytiin. Se mekanismi olisi kasassa. Sitten siihen ruuvataan tuo istuinosa kiinni ja sitten siihen tulee vielä tuollainen suojakoppa. Itse asiassa toi pitää ottaa vielä auki toi. Se menee tuo pultti tuosta reiästä läpi. Tulee tuohon. Semmonen. Sitten siitä. Jatkuu kohta. Tiedättekö mistä tietää, että tää tuoli on vanha? Ruuveista. Kukaan järki-ihminen ei enää käytä näitä talttapääruuveja. Nää on vihoviimeinen keksintö. Mä vihaan näitä. Se mitä niillä kasataan, kun niillä on tehtykin. Se on sellainen ruuvi, että jos se on tiukassa, niin se ei käy. Joku tonne torksi, niin kyllä se on niin paljon mukavampi kuin tommonen talttapää. Käy sääliksi niitä entisaikojen mekaanikkoja, kun ne on joutunut näitä pyörittelemään. Kun ei näihin niinku avain pysy sillain paikallaan niinku torksissa. Pitää niinku puristaa samalla kun pyörittää. Ei hyvä. Mutta tää on, siellä on varmaan vaneripohja tuolla tuolissa. Tää on niinku puuruuvikiinnitys, että jos joskus jenka korkkaa ruuvista, niin siirtää puoli senttiä tai sentin sivuun tätä mekanismia, niin se pysyy taas sitten paikallaan siinä. Yksi vielä. Se alkaisi olemaan kasassa. Korjaus oli helppo eikä tällä kertaa maksanut kyllä mitään, kun sattui kierretanko olemaan sopivaa tuo. Tää on kyllä jäykkä tää pyörimä, sille pitää jotain kyllä tehdä, mutta ei tällä kertaa. Noniin, se olisi läjässä.
Oiskohan sen verran itseluottamusta, että uskaltais käydä tuohon pöydän päälle koeistumassa. Ei taida olla. Sen verran huonosti kävi tuolla Stiikankin kanssa, että laitetaan tuoli lattialle, testataan. Hyvä. On se komea vai mitä? Kyllähän se vain meikäläisen silmää miellyttää. Makuasioita, niistä ei voi kuin kiistellä, eikö se sillä mene? No niin, ei mitään, testataan. Keinu toimii. Pyörii. No, ei puutu kuin... Eipä oo. Hei, tämä oli kuule tällä erää tässä. Seuraavaksi muuten korjataan sitten hallilämmitin tuolta tallikylmästä, koska täällä on kylmä, niin kuin näkyy. Jatketaan sitten korjailuja uusien vehkeiden merkeissä. Kiitos hei sulle. Laitelkaapa uudet kanavat tilaukseen ja kommenttia ja peukkuja. Laitelkaa kommenttia, jos löytyy, etenkin jos löytyy joltain samanlaisia tuoleja vielä käytöstä. Niin vähän kokemuksia, että mitä tykkäätte. Tällä erää mä kiitän ja moi.